Kun pikkupojat suksillaan laski mäessään, niin Jänö Jussi pensaastaan katsoi ihmeissään. Ja niin hän nauroi itsekseen, kun joku lensi pyrstölleen. Niin huoleton tuo leikki on ja aivan verraton. Mulla oisi sukset vaan, kyllä näyttäisin. Mä mäkeä kun lasketaan, kaikki voittaisin. Vai hyppyri tuo patala on mulle liian matala, niin pilviin mä hyppäisin, sen heille näyttäisin. Mut orava tuo oksaltaan, hän silloin haastoi näin. Sä pullistelet varmaan vaan nyt Jussi ystäväin. Et kyllä hyppää pilvihin, vaikka sua auttaisin. Mä vedon lyön, jos teet sen työn, niin häntääni mä syön. Jos Jussi vaikka yllättäis se mistä tiedettiin, ja jotta kiista selviäis, niin sukset hankittiin. Ja kohta mäen huipulta nyt Jussi huutaa hurjana. Pois alta vaan, nyt lasketaan, en pelkää ollenkaan. Ja niin kuin tuuli konsanaan hän syöksyi alaspäin. Ei aavistanut ollenkaan, et voisi käydä näin. Kas 100 volttia hän teki ilman holttia, ja vatsalleen hän kinokseen näin lensi suksineen. Mut orava hän hymyili. Se oli miehen työ, ja mulla säilyy häntäni, en vielä sitä syö. Kas muista Jänö ystäväin, ei pilvet ole maassa päin, se usko